Vaalit ovat ohi ja kohta tämäkin valtiopäiväsali täyttyy uusista kansanedustajista. Mutta mitkä puolueet vaalivoittaja kokoomuksen tulisi ottaa seuraavaan hallitukseen? Entinen pääministeri Matti Vanhanen katsoo, että nyt olisi oikeisto-opposition aika ottaa ohjat ilman keskustaa. Pitkään politiikassa toiminut ja kahdesti pääministerinäkin ollut Matti Vanhanen ennakoi tuossa jo ennen vaaleja vaikeita hallitusneuvotteluita. Nyt vaalitulos on selvillä. Mihin suuntaan vaikeuskerroin on liikkunut? No se kyllä ehkä jopa helpottui sen tähden, että vanha eduskunnan oikeisto-oppositio sai yksinään 100 edustajaa. Ja se antaa valtavan voiman ja mahdollisuuden ajaa omaa talousohjelmaa lävitse. Minkälainen koko vaalitulos olisi ollut kaikista hankalin? No varmastikin sellainen, jossa kokoomuksen ja perussuomalaisten kannatus olisi ollut jossain tuolla vain 90 paikan paikkeilla, ja he olisivat tarvinneet selvästi vanhan hallituksen puolelta myös tukijoita uudelle politiikalle. Se olisi ollut huomattavasti vaikeampi kuin tämä. Niin, olet tuossa aiemmin mediassa jo sanonut, että nyt olisi aika tämän oikeisto-opposition muodostaa keskenään hallitus. Heillä olisi nyt näytön paikka. Mutta se taitaisi olla aika niukka hallitus, jos mietitään, että siinä olisi mukana kokoomus, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit, Liike Nyt. No se olisi tasan 100 paikkaa, ja silloin tietysti puhemiehen paikka pitäisi antaa oppositiolle, eli sosiaalidemokraateille. Ja sitten kannattaa muistaa se, että traditionaalisesti Ahvenanmaan edustaja ei äänestä luottamusäänestyksessä hallitusta vastaan. Voi olla tyhjää tai hallituksen puolesta, eli yhden tai kahden ainakin enemmistö riittää. Mutta en usko, että näin kapea enemmistöhallitusta syntyy, vaan kyllä ehkä RKP lähtee mukaan siihen. Mutta se tietoisuus siitä, että on olemassa mahdollisuus yhdenkin enemmistöllä viedä läpi se talousohjelma, josta 4 vuotta ovat puhuneet, niin se antaa tietysti hallituksen muodostajalle valtavasti voimaa. Niin, vähän niin ja näin, miten realistista se olisi, että silloin kun itse olit pääministerinä, niin silloin kuitenkin, kun ajatellaan sekä tätä porvarihallitusta että SDPn kanssa muodostettua hallitusta, niin kaikilla näillä isolla puolueilla oli kuitenkin yli 50 paikkaa, että tilanne oli vähän erilainen kuin nyt. Oli, silloin tuli kahdella puolueella tuli jo yli 100 paikan enemmistö, mutta tämä on aika lähellä sitä. Ja tässä kannattaa arvioitsijoiden muistaa aina se, että hallituksen muodostaja joutuu miettimään kahta asiaa samaan aikaan. Toinen se, että millä tavalla parhaiten saa omia puolueensa tavoitteita läpi tulevalla vaalikaudella, mutta sen rinnalla hallituksen muodostajan takaraivassa koko ajan on iskostettuna se kysymys siitä, että ketkä jäävät oppositioon. Esimerkiksi Lipposen hallituksille oli ominaista se, että sinne hallittiin 5 puoluetta, jotka edusti kaikki, voisi sanoa, niin kuin suurimpia kaupunkeja. Eli hallitukseen lähteneet puolueet jo niin kuin etukäteen varmistivat sen, että heidän vahvimmilla kannatusalueillaan ei ole haastajia heille. Ja nyt tällä kertaa varmaankin kokoomus joutuu miettimään toisaalta sitä, että minkälaisen haasteen varsinkin vihreät muodostaa yliopistokaupungeissa, ja sitten sekä kokoomus että perussuomalaiset miettii sen, minkälaisen haasteen keskusta tulee antamaan maakunnissa ja maakuntien pääkaupungeissa. Mennään vielä tähän porvarikoalitioon, jota itsekin tunnut nyt lämpimästi kannattavan. Miksi keskusta ei tässä voisi olla mukana? Luulen, että sisällöllisesti varmastikin olisi mahdollista, mutta kyllä vaaleilla on myös se merkitys, että varsinkin jos 2 vaaleissa puolue on suurin häviäjä paikoissa mitattuna. Olemme menettäneet nyt 26 paikkaa 2 vaaleissa. Niin kyllä silläkin on äänestäjien puolelta selvä tarkoitus, että meidät halutaan nyt ulos. Et jos keskusta halutaan hallitukseen, niin silloin keskusta pitää tukea ja äänestää sitä. Nyt ei näin tapahtunut. Ja siinä mielessä minusta tuo puheenjohtaja Saarikon ja puoluehallituksen kanta siitä, että nyt ollaan ulkona, niin se on niin kuin suora seuraus vaalituloksesta.
No, keskustan piiristä on myös kritisoitu tätä Annika Saarikon ilmoitusta. Esimerkiksi Helsingin keskustan piirin varapuheenjohtaja Harriet Lonka kutsui tätä epäisänmaalliseksi ilmoitukseksi. No, Ei, minusta. Se ehkä perustuu siihen ajatukseen, kun jotkut on levittäneet sellaista käsitystä, että porvarihallitusta ei voi syntyä ilman keskustaa, mutta kyllä se pystyy syntymään. Me emme todellakaan, keskustan kanta ei ole millään tavalla ratkaiseva siitä, että voiko porvarihallitus syntyä vai ei. Ja kuten sanoin, puoluehallitus tiistaina näytti ottaneen Saarikkoa täysin tukevan kannan yksimielisesti. Mennään vielä tähän menneeseen vaalikauteen. Oliko virhe, että keskusta lähti mukaan? No, näin jälkeenpäin puolueen kannatusta ajatellen oli virhe, mutta sitten vaalikauden aikana, kun tuli kaksi pitkäkestoista kriisiä, niin taas keskustan kaltainen vastuuntuntoinen puolue niin ei voi kesken hallituskautta myöskään lähteä hallituksesta ilman, että olisi ollut tarjota heti uusi toimintakykyinen enemmistöhallitus, koska ei korona-aikana, kun on valmiuslait päällä tai kun on naapurimaa käy sotaa, niin ei voi hallitusta jättää siltä tavalla, että ei olisi tietoa siitä, että mistä seuraavana päivänä hallitus syntyy. Eli oltiin myös sitten olosuhteiden vankeja, mutta että se on ollut ja mennyt, ei, sitä ei muuksi muuteta. Seuraavaksi meinasinkin juuri kysyä, että olisiko ollut paikka jossain vaiheessa lähteä hallituksesta, niin vastaus on, että ei. No, siellä oli, kyllä siellä taisi olla sellainen hyvin lyhyt sauma, kun korona alkoi helpottaa ja ennen kuin sota syttyi. Siihen sattui itse asiassa se eduskunnan joulutauko ja eduskunnan poissaollessa ei tietysti hallitusta kaareta. Ja sitten kun tultiin takaisin, niin tilanne Ukrainan rajalla oli jo kiristynyt niin paljon, että ei ollut. Ja kyllä mulla on se käsitys, että silloin puoluejohdossa oli pitkälti ollut ajatus siitä, että nyt kun korona hellittää, niin vedetään johtopäätökset. Ja nähtäväksi jää, minkälaisia kriisejä tulee mahdollisesti seuraavan hallituksen tielle? Joo, varmasti tulee ja täytyy hallitukselle on sitten mikä hyvänsä, niin toivoa kestävyyttä. Että kriisiaikana ollaan sidottuja hallitukseen ja pitää asioita isänmaan kannalta hoitaa mahdollisimman hyvin. Hyvä, kiitos haastattelusta. Joo, kiitos.